Noin, taas täällä taikatemppujen parissa. No, tarvitaan siis lasi. Tällainen, mikä tämän nimi on nytten? Mä oon ihan surkea näitten nimien. Lehti. Hyvä kuvaaja. No, lehti ja sitten pieni esine, joka sitten pistetään tänne alle ja näin. Ja sitten kun me painetaan tästä läpi tän, niin sitten katsotaan, jos se jää tähän tai meneekö se läpi. No, katsotaanpas. No, tällä sanomalehdellä peitetään tämä lasi näin. Tämä pitää peittää ihan kunnolla. Noin. No, nyt se on tällaisessa hyvässä muodossa jo. No, mitten tämä on tärkein asia tässä, että minä selitin jo aika hyvin siinä kohtaa, mutta tämä on tärkein asia tässä videossa, että tämä kannattaa katsoa. Mutta nytten, pistetäänpäs tänne sisään tänne. No, nyt se on siellä sisällä tuolla. Nyt totta kai. Nyt kun minä painan tästä, niin se pitäisi tulla täältä toisesta puolesta tulossa. Okei, kokeillaan. Oho, nyt mitäs täältä tuli täältä alta? Lasi. Painettiin niin kovaa tästä, että pumlaa ja sitten se meni siitä läpi noin ja tuli täältä ja mä otin se kiinni ja näytin näin. Niin, ja kattokaa, tämä ei tullut edes tästä läpi pöydästä. Aika hyvä temppu. Ja vielä 100 laikkia video. Niin, ja sitten, jos me saadaan tähän edes 150 katsoja, niin sitten me voidaan näyttää tämä temppu. Oikeesti. Se on aika hyvä. Te voitte huijaa broideja ja sellaista. Tämä on tosi hyvä. Se olisi moro. Moro.